Hyötykasvien kasvatus on suositumpaa kuin koskaan. Ihmekös tuo, sillä itse kasvatetut puhtaat luomuvihannekset houkuttavat. Kaikilla ei kuitenkaan ole isoa pihaa tai puutarhaa, jossa viljellä, mutta ei hätää. Pienellä terassilla tai parvekkeella pystyy kasvattamaan melkein kaiken saman, minkä puutarhassakin. Todella helposti viljelyn alkuun pääsee parveketarhalla. Kasvupöytä tai penkki on tyylikäs sisustuselementti, joka kasvukaudella muuttuu kasvilavaksi. Kumpaankin sopii sisään kasteluallas kasvusäkkeineen, joten viljely on todella kätevää. Kasvukauden ulkopuolella ne toimivat terassi- ja parvekekalusteina. Mutta nyt laitetaan pöytä viljelykuntoon. Nostetaan kansi pois. Ja tämä yläkehikko. Näin. Ja sitten laitetaan kasteluallas ja kasvusäkki paikoille. Kehikko takaisin paikalleen. Ja sitten päästään istutuspuuhin. Mansikoita varten on oma mansikkamaasäkkinsä ja tässä vartavasten yrteille ja salaateille suunniteltu yrttimaasäkki. Kastelualtaan täyttöväli vaihtelee säiden ja kasvien veden tarpeen mukaan, mutta tarhansa voi huoletta jättää hoitamaan itse itsensä useammaksi päiväksi, jopa viikoksi. Tarvittaessa korkeat kasvit voidaan tukea erilliseen irrotettavaan kasvutukeen. Kasvupöydän alla on kätevä pyörillä liikkuva säilytyslaatikko, jossa puutarhatyökalut, hanskat, lannoitteet, kastelukannu pysyvät hyvässä järjestyksessä ja aina käden ulottuvilla. Samaan parveketarhaan kuuluu myös kasvutikas, jonka 4 hyllyä ovat säädettävissä eri korkeuksille kasvien vaatiman tilan mukaan. Kasvutikas on viehättävä sisustuselementti, jonka leveät hyllyt antavat paljon lisätilaa yrteille ja kukille. Parveketarhalla teet parvekkeelle tai terassille kätevästi muunneltavan tyylikkään ja satoisan hyötypuutarhan.